Ei taillut pankkimaailmassa Marikanne oli ihmistä onnista. Vittu olisit ottanut haulikon matkaa. Perkele. Vittu. Saatana. Vittu et rupee uhot. Mie on Suomen mestari muukari heitossa. Käkisalmessa vetäsi 65 metriä. Vauhetta! Ryssä luuli, että suuna hyökkää vittu Jontti. Tuu vetään tästä huumoria. Saatana vittu mulkku. Tuu vetään huumoria. Mulapää, perkele. Vittu mikä sä oot.